Tervetuloa Juumuvelle! Me Juumuvella tarjoamme liikuntaa ja hyvinvointia Jyväskylän korkeakouluopiskelijoille ja henkilökunnalle. Meiltä löydät lukemattomia liikuntamahdollisuuksia yliopiston ja ammattikorkeakoulun kampuksilla. Palveluihimme kuuluu ryhmäliikuntaa, palloilua, kuntosaleja, uintia sekä kumppaneiden kanssa järjestettyjä kursseja sekä tapahtumia. Ryhmäliikuntatarjontamme on yksi kaupungin monipuolisimmista. Järjestämme viikoittain noin 60 erilaista ryhmäliikuntatuntia, joihin kaikkiin pääset osallistumaan jäsenenämme. Kalenteristamme löytyy esimerkiksi tanssia, Les Mills-tunteja, hiittiä ja muita meneviä tunteja. Rauhallisempina päivinä kanssamme pääsee kokeilemaan vaikkapa joogaa, pilatesta ja kehonhuoltoa. Pääset tutustumaan ryhmäliikuntaan avointen ovien päivillä, jotka järjestetään jokaisen kauden alussa. Ryhmäliikunnan lisäksi jäsenyytemme avaa ovet palloiluun. Pelailuvuoroja on tarjolla viikoittain noin 40 tuntia. Valittavissa on esimerkiksi padelia, koripalloa, sulkapalloa ja lentopalloa. Vuorot on jaettu eri tasoihin taidon ja harrastuneisuuden mukaan, joten löydät varmasti oman tasoista peliseuraa. Ryhmäliikuntaa ja palloilua on tarjolla viikon jokaisena päivänä. Ilmoittautuminen on helppoa On the Move-sovelluksen kautta. Meillä pääset treenaamaan myös kuntosalille. Salit löytyvät kampusten tai opiskelija-asuntojen läheisyydestä opiskelijoille keskeisiltä paikoilta. Käyttörajaa ei ole, joten pääset käymään sekä ryhmäliikunnassa, pallopeleissä että kuntosalilla niin monesti kuin viikossa haluat. Järjestämme myös kuntosalitreenejä osana ryhmäliikuntaa. Tämä on helppo tapa tutustua kuntosalitreenaamiseen. Meiltä löytyy myös viikoittaisia vuoroja Aalto-Alvarin uimahallissa, jossa pääset uimaan ja salille tiettyinä aikoina. Järjestämme ympäri vuoden erilaisia kursseja ja tapahtumia, joissa pääset kokeilemaan uutta tai syventämään taitoja tutuissa lajeissa. Olemme järjestäneet esimerkiksi joogaretriittejä, dancepartit, lumilentopalloturnauksen ja tankotanssia. Näihin jäsenemme pääsevät osallistumaan alennettuun hintaan tai ilmaiseksi. Lisäksi tarjoamme kausittain vaihtuvia etuja ja alennuksia erilaisiin Jyväskylän seudun liikuntapalveluihin. Mä oon tosi iloinen, että kuinka paljon eri liikuntamahdollisuuksia vuoroja Juumuvella on. Mä itekään pääasiassa pelaa sulkapalloa ja padelia, myöskin salibändyä, jääkiekkoa ja uintia. Täällä tunneilla on aina tosi rento ja mukava ilmapiiri ja ihmiset on tosi kannustavia täällä. Yhteishenki on kyllä tosi hyvä. Olen toiminut syksystä asti palloilun vastuuvuorolaisena just sulkapallossa ja padelissa ja se on ollut kans kyllä tosi mukavaa olla siinä porukassa mukana. Suosittelen ehdottomasti kaikille käymään näillä vuoroilla ja tulemaan vastuuvuorolaiseksi. Me lähdettiin kaverin kanssa kokeilemaan näitä Juumuve-ryhmäliikuntoja ja me haluttiin kokeilla kaikkea vähän erilaista, kaikkea sellaista mukavuusalueen ulkopuolellekin meneviä tunteja ja oli kyllä tosi hauskaa ja joistakin niistä tuli myös sellaiseen arkeen sisältyviä tunteja. Ja sitten mä kävin keväällä kokeilemassa sellaista tankotanssikurssia ja se oli ihan äärimmäisen hauska. Mä oon aina halunnut kokeilla sitä lajia, niin oli tosi kiva osallistua sille. Ja yleisesti ottaen voisin kyllä suositella Juumuven ryhmäliikuntaa ihan jokaiselle. Tuu mukaan!